Inka! Inka, pysähdy! Anna se kassi tänne! Ai niin, että sä saisit pitää sen sisällä vai? No minä ne varasti! Just joo! Mä pelastin sun henkes! Nää rahat on nyt mun! Ei lopeta nyt tää pelleily. Tai mitä? Sä ammut sun eksäs vai? Hyvä idea. Kiitos! Se oli hyvä. 3. kerralla purkki. Kuvan puolesta ok. Hyvä. Ei, mutta Seppo ja Irmeli. Tää oli sitten leffan ja tämän päivän viimeinen kuva. Oikein paljon kiitoksia, se meni oikein hyvin. No hyvä, jos se onnistuu. Huomenna vissiin kuvataan se ryöstökohtaus sitten. Pankin kanssa vissiin kaikki on ok. Kaikki on ihan ok. Mitä nyt tuottaja joutuu kääntämään kivet ja kannot kuvauslupien kanssa. Ja kovasti ihan pankin johtajakin nikotteli niiden pankin rahojen kanssa. Voi, että Rautalankaasta piti vääntää, että huomenna on sunnuntai ja pankit on oikeasti kiinni, mutta semmoista saadaan. Mut hei, herr direktör. Täällä on vähän kylmä, niin jos tää oli tässä, niin mä voisin ainakin nyt mennä jo. Hyvä. Okei, mutta kun huomiseen. Menkää ihmeessä lämmittelemään. Ahnella on auto tuossa mäen takana, se varmaan heittää teidät sitten. Joo, selvä. Okei, hei, kiva. Kiitti kaikille ja Kiva, moikka vaan. kiitos oikein. Ja nyt äkkiä lämmittelemään jo. Hei. Moi. Hyvä. No niin, Simo. Se meni hyvin. Moi. Morjens, sieltä ennen meidän tähtiset saapuu. No, joks päivän puukas? Joo. Hei, viittisit sä heittää meitä tonne keskustaan, kun me ajateltiin käydä sitä huomista kohtausta vielä läpi. Siitähän mulla maksetaakin, vaikka ei mitenkään hyvää palkkaa oo. No ei tää meilläkään kyllä hirveästi leiville lyö. Valtisti lähteä ton Irmelin kanssa käymään yhillä Kaljalla tuossa keskustassa, niin lähdetkö messiin? En mä viitti. Kato, ei se yhteen jää, niin huomenna pitää olla ajokunnossa. Niin joo, no ymmärtähän to. Mutta tässä olisi kuitenkin sulle 10. Voit meitä hakea sit sieltä keskustasta, kunhan soitellaan. Okei, tää on isompi kuin tuntipalkka. Tiedetään. Sitä suuremmalla syyllä sä voitkin hakea meidät sitten illalla. Ai tällä. No, sehän sopii. Haihtuminen nostaa veden suolapitoisuutta ja vesi painuu samalla tavoin alas. Pysty ja pintavirtaus. No moi Irmeli. Arne! Rakastan sua. Joo, no kiva tietää kello 5 aamuyöstä. Mäkin rakastan sua. Oi pyösti. Hei, voisitte tulla hakemaan mut jos Seppo tästä grilliltä. Mut elämä meni pitkäksi. Kai sit on pakko tulla hakea. Teillähän se call timekin parin tunnin päästä. Niin on joo, hei. Sä oot ihana. Joo, no Hyvä. mä oon vartin päästä siinä. Baby. Pallon lämpötiloja päivän tasaajan ja pohjoisten merenasteiden välillä. Merivirrat ovat merkittäviä maan lämpötasapainon kannalta, sillä ilman niiden ja tuulen tasaavaa vaikutusta esimerkiksi Suomessa olisi nykyistä noin 10 celsiusastetta kylmempää.
Jaha. Ei tainnut jäädä ihan siihen yhteen bisseen. Mä luulin, että soitte jo taksia, kun ei soittoa kuulunut. No mitä nyt muutama. Kiitti kun lähdit vielä tähän aikaan mitä hakemaan. Me soitin sitä taksia, koska meillä oli sulle itse asiassa tämmöstä vähän niin kuin asiaakin koskien huomista. Niin. Meillä on asiaa. Jaha. Mikä se asia mahtaa olla? No, me saatiin huominen tai siis tämänpäiväinen harjoiteltua ja me saatiin idea, että me tarvittais vähän niinku sunkin apua. Okei. No, siis juttuhan on tää. Me lähettäis nyt ihan... Niin, siinä on kaikki tämmöset elementit, mitkä on niin oikeesti siinä. Huomenta, Siiri. No huomenta. Ootte vähän myöhässä. Kuuluu taiteilijaelämä. Sitäpä. Ai taiteilijaelämään. Tää on krapula. Saatana. Taiteilijaelämä sekin. Mitä julkiksia Joensuussa? Juman kekka, saisiks me nimmarin? Hei Typy, Sepolla ja Irmelillä on pikkasen kirjattu nyt kuvauksia, että jos joku toinen kerta sitten. Ei onnea kuvauksia. Kiitti. Tiina Mutka, Fani. Seppo Rasilainen, hauska tavata. Irmeli, terve. Tiina Mutka, terve. Olen pankin edustaja, olen valvomassa täällä, että kaikki menee asiallisesti. No niin, siinähän te jo vihdoin olettekin. Minä tässä ehdin käydä jo kahvilla odotellessa. No niin, te olette jo varmaan tavanneet Tiina. Kyllä. Kyllä, ollaan. Jos sopii, niin kävisin pari mailia lähettämässä ja tulen sitten myöhemmin takaisin. Totta kai. No niin. Mene vaan. Joko te tutustuitte Hannuun, hän esittää pankin vartijaan. Joo, Hannu, moi. Moi, ja Seppo. Irmeli. No niin. No muodollisuudet on nyt sitten ohi ja Seppo ja Irmeli äkkiä loppukamat niskaan, että päästään aloittelemaan. Harjoitukset on jo 15 minuuttia myöhässä. Minä haluan, että tämä kohtaus onnistuu ja hyvin, onko selvä? No onnistuu se. No siinäpä on nyt tuo maskit ja pesäpallomaila. Ja vaatteet näyttääkin olevan jo suurin piirtein päällänsä. No niin, hyvä. Minä menen juttelemaan vielä vähän kuvaajan kanssa. Tulkaa sitten mahdollisimman nopeasti. Selvä. Joku arskalainen olisi tähän väliin vitun kova, mutta ei vaan tuu mitään. No niin. Hyvä. Eli kerrataan tapahtumat, niin saadaan toiminta katsottua ja että homma menee varmasti oikein, koska tämähän kuvataan putkeen yhdellä autolla. Joo. Tässä kohtauksessahan siis Seppo ja Irmeli eli Sami ja Inka ryöstävät pankin sulkemisajan jälkeen. Te tulette siis hissuksiin hiljaa tuosta etuovesta sisään tunnuslätkän kanssa, jonka Inka on vohkinut pankissa työskentelevältä poikaystävältään viime yönä.
Joko nyt? Joo, ihan kohta. Mä luen merkki sisältä, niin sitä aloitetaan. Selvä. Ootko sä valmis? Oon mä. Hei. Hei. Talk to the hand. Hyvin tää sujuu. Jep. Okei, mennään. Olipas se helppo. Ei mikään ihme, kun hollissa on näin vähän rahaa. Se vittu taantuma. No. Ja sä voi hankkia mulle sen sormen. Niinpä. Mut nyt lähdetään Mikkilulle. Tappoitko sen? Ei ole aikaa tarkistaa, mennään, poliisi tulee. Kiitos! Se oli loistavaa, uskomatonta! Yhdellä kerralla purkki! Se oli aivan mahtavaa. Mitä yksi valvontakamera hajosi, mutta haitannako tuo mitään? Upeta, mahtavaa, hyvää Simo, hienoa kameratyöskentelyä. Ja näyttelijät, perfect! Kuuletteko kaikki hienoa, hyvää? Hannu, loistava kaatuminen, erinomainen. Nyt taas napsahtaa mailla vahingossa otsa. Missä nämä päätähtöiset oikein viipyy? Ja meitä seurata. Ei, kai. No nyt ne on kuitenkin häippässyt jo rahoja. Semmonen keissi. Jospa ne kiertää vaan kortteliin ja tulee sitten takaisin. Jaahas. Entäpä kuule, jos vaan soitettais ne poliisit nyt paikalle? Jaha. Niin kai se on tehtävä. Mutta onneksi leffa on purkissa.